Mulla on noin 10 kalvoa, josta jokaista voisin puhua 20 minuuttia, ja sen takia tämä on tämmöinen petsäkutsa-esitys, jossa mä käyn ikään kuin luettelon siitä, että kuinka hankala tämä asia on. Ja sitten mä esitän aika kiistanlaisia ajatuksia. Tästä ei pidä syyttää, ei Helsingin kaupunki eikä myöskään mitään puoluetta, että tämä on ihan mun omaa ajattelua. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon viime aikoina alkanut ajatella tätä asuntokysymystä ekonomistin silmin, ja musta se alkaa näyttää niin kuin yhä monimutkaisemmalta, mutta että myös tämä alkaa näyttää yhä monimutkaiselta, mutta myös sellaiselta, että ikään kuin suositut ja yleisessä mielipiteessä olevat niin kuin suositut ratkaisut ei itse asiassa ole kovin hyviä. Mutta se, mitä tässä jo sanottiin, että asumisen hinta on niin kuin aivan perhanamoinen vääryys, ja se aiheuttaa taloudellista tehottomuutta, ei ainoastaan sen takia, että Kajaanista ei työttömät voi muuttaa Helsinkiin, vaan myös ne työttömät, tai nimenomaan matalasti koulutut työttömät, jotka ovat työttömiä matalapalkka-alojen töistä, niin niillä ei ole mitään kauhean suurta hinkua hakea työpaikkaa, koska se tavallaan rikkoo tämän sosiaalipolitiikan logiikan. No niin, onko nyt hyvä? Ja sitäkin täytyy muistaa, että tilanne on sellainen, että samasta työstä, jos sitä tekee Raumalla tai Helsingissä ja saa suurin piirtein samaa palkkaa, ehkä vähän parempaa palkkaa Helsingissä, niin yleisesti ottaen kulutustaso Helsingissä on korkeampi kuin Raumalla, joka kannattaa panna muistiin. Tämä asuminen vie niin suuren osan tästä. Se on sinänsä ihan kaupunkiteorian mukaista, että näin pitää ollakin, koska muuten ei tulisi mitään tasapainoa. Mutta sosiaaliturva on kaupungeissa tämän korkean asumiskustannusten takia aivan rikki, ja kun aletaan miettiä, että miksi meillä on rakenteellista työttömyyttä ja missä meidän kannustinloukut on, niin ei pitäisi tehdä valtakunnallista kannustinloukkuselvitystä, vaan pitäisi tehdä Helsingin tai näiden kalliitten asumiskustannusten kannustinloukkuselvitys ja ottaa sieltä. Sitten kun yleisesti sanotaan, että asuminen Helsingin seudulla on noussut aivan hirveästi ja tämän takia ei voi muuttaa Helsinkiin, niin ei se ole totta ollenkaan. Sen takia, että se koskee, tämä korkea asumiskustannusten nousu koskee lähinnä Helsinki ykköstä ja kakkosta kantakaupunkia, ja sitten pohjoista kantakaupunkia, sitten Vallilaa ja Rokemunkkiniemeä ja tämmöisiä alueita, mutta ratikkakaupungin alueita. Raitiovaunu on siis aivan merkittävä selittäjä sille, että mikä nostaa asuntojen hintaa. Ja itse asiassa asuntojen hinnattojen nousu Espoossa on ollut suurin piirtein samaa tasoa kuin maassa keskimäärin. Tosin siihen keskiarvoon siis vaikuttaa myös nämä Helsingin korkeat nousut. Vantaalla se on ollut hitaampaa ja kehyskunnissa ne on absoluuttisesti alentuneet. Jos sillä tamperelaisilla olisi kauhea himo, tai kajaanilaisilla olisi kauhea hinku muuttaa töihin Helsinkiin, niin sen kun menisi Tuusulaan tai Nurmijärvelle. Sieltä saa kyllä kerrostaloasunnon halvalla. Tässä on tapahtunut niin kuin merkittävä preferenssien muutos, jonka takia ihmiset haluavat asua kantakaupunkimaisesti, joka osittain selittää tätä hintojen muutosta. Sitä, miksi näin on tapahtunut, niin siitä mä voin puhua tunninkin, mutta en puhu nyt siitä. Mutta semmoinen asuntokeinottelun vihje, että tämä hintataso ero nyt Itä-Helsingin ja muun Helsingin välillä on niin iso, että on aivan selvää, että sentrifikaatio etenee sinne. Jossakin vaiheessa, jos haluatte helpolla rikastua, niin ostakaa nyt sijoitusasunto ihmeessä Itä-Helsingistä. Sitten semmoinen asia, joka niin minusta on täysin selvää, mutta esimerkiksi Matti Vanhasen mielestä ei ole täysin selvää, että sinne pitää rakentaa, missä ihmiset haluavat asua, tai missä ne ovat valmiit maksamaan asumisesta enemmän, eli sinne, missä ne on kalliita. Jos joku kysyisi, että minkälaista ruokaa pitää ihmisille tehdä, sitä, mistä ne maksaa vähän vai sitä, mistä ne maksaa paljon, niin kukaan ei epäile sitä, että kysyntä saataisiin ohjata. Mutta tässä on se, että pitääkö se asuntoja rakentaa vain rikkaille. Rikkailla ei yleensäkään ollut vaikeuksia menestyä asuntomarkkinoilla. Jos rikas muuttaa niin kuin parhaalle alueelle, niin hän todennäköisesti ei ole ollut asunnoton sitä ennen, koska rikkaiden keskuudessa asunnottomuus on perin harvinaista.
Ja sen takia se muuttaa sinne toiseksi parhaalta alueelta ja häneltä jää, siltä jää asuntovapaus, joku muuttaa kolmanneksi parhaalta alueelta sinne toiseksi parhaalle alueelle ja niin edelleen. Ja tämän seurauksena kaikkien asumistaso paranee tässä ketjussa samalla kun se laskee asumisen hintaa niin kuin kaikilla etäisyyksillä keskustasta, niin kuin tämä Loikkasen esittämä teoria esittää myös verrattuna siihen, että rakennettaisiin vain niillä huonoimmilla alueilla. Niin silloin tavallaan niin kuin, ja itse asiassa se, että kehyskunnissa asuntojen hinta on laskenut, johtuu siitä, että nämä Helsingin Espoo, että Vantaa on lopultakin pystyneet nostamaan asuntotuotantoa. Ja ihan oikein teorian mukaisesti se laskee sitten siellä vähemmän halutuilla alueilla asumisen hintaa. Ja sitten siellä Matti Vannasilla, että jos hän haluaa tehdä halpoja asuntoja, niin voihan ne tehdä niin kuin hyvälle paikalle. Ja sitten pidän sinne lukko, joka aukeaa vasta puoli tuntia sen jälkeen, kun sitä avainta on käännetty ja maksaa 2 euroa. Niin sillä tavalla saataisiin aikaan se sama haitta, mitä hän haluaa siitä, että siirretään teidän asunnot huonoon paikkaan. Ja tässä on se hyvä puoli, että jos tullaan uusiin ajatuksiin, että ei ole hyvä tämä järjestely, niin sen kun vaihdetaan se lukku, niin hän on tavalliseen. Mutta jos se on rakennettu sinne Huitsin Nevadaan se asunto, että se olisi halpa, niin sen roudaaminen sitten niin kuin jollekin järkevälle paikalle taas ei ole ihan yhtä helppoa. Ja sitten mun täytyy sanoa, että vähän viitaten aikaisempi, että helsinkiläinen kaavoittaja ei kyllä pysty ymmärtämään näitä tuotantotukia, että heti kun me joku tontti kaavoitetaan ja vapautetaan, niin lurps rakennetaan. No me otetaan tietysti vastaan kaikki se raha, mitä tänne joku haluaa työntää, mutta otettaisiin sen mieluummin kuin infrainvestointeihin ja rakennettaisiin ratoja ja tavallaan lisättäisiin tonttitarjontaa. Sitten on mielenkiintoista, että erot vuokrissa ovat pienemmät kuin hinnoissa. No osittain täytyy ollakin, koska vuokranantajan kuluja on muitakin kuin se pääomakulu. Ja ne muut on ikään kuin samanhintaisia. Mutta se pääoman tuotto vuokrissa on suurempi halvoilla alueilla kuin kalliilla. Ja näin ei voi. Tämä ei voi jatkua tällä tavalla. Siis eikä ne asuntosijoittajat ihan hölmöjä ole. Ja tämä kertoo kyllä jotakin asumisen tuen vaikutuksista, että ne tavallaan pyrkii tasaamaan vuokraerot. Että kun jatkatte sitä tutkimusta, niin miettikää, mistä tämä ilmiö johtuu. Ja niin kuin sanotaan, asumistuki ei pääse sotkemaan vuokramarkkinoita pelkästään sen takia, että toimeentulotuki on jo murskannut sen järjestelmät. Siinä ei ole enää mitään sotkemista. Ja nyt tämä kehitys tulee johtamaan siihen, että kovan rahan vuokra-asuntoja keskittyy halvoilla alueille. Ja kaikki se, mitä me puuhastellaan segregaation estämisestä ARA-kannalla, niin se saattaa niin kuin mitätöityä tällä. Että jos tämä tilanne jatkuu tällaisena, niin vuokra-asunnot myydään omistusasunnoiksi hyvillä alueilla ja sitten omistusasunnot ostetaan vuokra-asunnoiksi niin halvoilla alueilla. Ja sehän tulee sitten kyllä pahentamaan tätä segregaatiota aika paljon. Samoin sanoit, että kyllä siellä kehyskunnissa, jos miettii, miten tämä asuntopolitiikka voi mennä ojaan, niin yksi vaihtoehto on se, että kehyskuntiin alkaa tuoda oikein kunnon summeja. Sen takia, että siellä asunnot on niin hirvittävän paljon halvempia ja koko ajan halpenevat verrattuna muuhun maahan. No seuraava kysymys, jos tämmöistä Tuukka Saarimaa on paljon kirjoittanut, että miksi ARA-asuntoja pannaan kalliille alueille? Ja nyt mä nyt vedin hiasta, siitä on riittää, että paljonko niitä tuetaan, mutta sanotaan, että tuetaan noin 500 euroa per asunto Jätkäsaaressa. Siitä tästä voidaan päästä isompaan tai korkeampaan lukuun. Huomattakoon muuten, että tämä 500 euroa ei ole pois kaupungilta kuin osittain. Suurimmalta osalta siitä pääsevät tätä erotusta maksamaan niin kuin Kontulassa ja Myllypurossa ja Vuosaaressa olevat vuokralaiset vuokrien tasauksen kanssa, että jos mä haluaisin murskata tämän järjestelmän, mä alkaisin kampanjoida sitä vastaan Myllypurossa. Mutta joka tapauksessa. Ja no, silloin se ekonomistin kysymys on tästä, että entäs jos perhe suostuisi muuttamaan sinne Vuosaareen, vaikka jos sillä maksetaan tämä 500 euroa käteen verottamana tietysti, koska tähän kannattaa olla verollista tämä tuki. Ja jos se vuokralainen on sitä, mitä tämä on fine, me ottaa mieluummin se 500 euroa, kun Jätkäsaaren asunnon, niin kuka meistä on sanomaan, että se valitsee väärin.
No näin yksinkertaista se ei ole, koska tässä on teoria ulkoisvaikutuksesta ja me tiedetään, että segregaatiolla on hintansa. Jos käydään katsomassa segregaation tulosta Tukholmassa tai Göteborgissa tai Pariisissa tai niin edelleen, niin huomataan, että tämä vaihtoehto ei ole hyvä. Sitten on kysytty, että no millä se mittaa tätä argumenttia. Näin ei voi päätellä, että jos jotakin asiaa ei osaa mitata, niin sitä ei ole, koska on paljon asioita, joita mä en osaa mitata, ja silti ne on olemassa. Mutta on tietysti sillä tavalla, että intuitiotkin voi pettää, ja silloin voidaan kysyä, että jos meillä on se, jos nyt niin kuin näitä itse asiassa ilmeisesti asuntoelman mukaan pitäisi olla 1500 näitä asuntoja siellä Jätkäsaaressa, ja se maksaa silloin 9 miljoonaa euroa vuodessa. Ja silloin se 9 miljoonaa euroa vuodessa, niin jos se käyttäisikin positiivisen diskriminaation kouluissa, niin olisiko sillä suurempi vaikutus? No ensinnäkin nyt voin sanoa, että sellaista mekanismia, jolla se siirtyy sinne positiivisen diskriminaation rahastoon, ei ole, varsinkin kun ne myllypurolaiset jo nyt maksaa tänne, eikä kaupunki. Mutta joka tapauksessa on kuitenkin hyvä kysymys, että onko tämä asuntopolitiikka tehokkain tapa torjua segregaatiota, vaikka se segregaation ydin on siinä koulussa. Sen takiahan ihmiset karttaa huonomaineisia alueita, koska ne haluaa huonomaineiseen kouluun lapsia. Niin kannattaisi sille koululle sillä rahalla tehdä jotakin, koska 9 miljoonaa on enemmän, kun me käytetään positiivisen diskriminaation koulussa rahaa. No sitten on vastustettu sitä, että miksi Helsingissä kaavoitetaan vaatimuksella, että tänne tietty määrä pitää olla perheasuntoja. Se 75 neliötä ei siis enää ole voimassa, mutta meillä on sitten 40-50% pinta-alasta pitää olla vähintään kolmioita. Ei lukumäärästä, vaan pinta-alasta. Tämä johtaa paljon pienempään. Noin neljännes pitää olla perheasuntoja. Ja lapsiperheiden puolustaminen kyllä on ollut asuntopolitiikan ikään kuin ihan ytimessä aina. Miksi ei sitä saisi puolustaa myös kaavoituksessa. Se ei koske meillä vuokra-asuntoja. Vuokra-asuntoja tietysti koskee, jos ne on ikään kuin kovan rahan taloista ostettu yksittäisiä yksilöitä. Se ei hidasta rakentamista, vaikka rakennusliikkeet mitä väittää. Sen sijaan se laskee sitä tontin hintaa, minkä kaupunki siitä saa. Se on siis kaavoitushaitta, ja me saadaan niistä tontista pienempi hinta, mutta kyllä se kaupaksi menee, vaikka me kaavoitettaisiin sinne mitään. Eli se alentaa tontin luovutustuloja. Ja monipuolisempi asukasrakenne on aivan ehdottomasti edullisempi kaupungille kuin yksipuolinen. Se tulee sitten muuta kautta ne kustannukset kaupungin maksettaviksi. Ja mielenkiintoista, että moni suurkaupunki esimerkiksi Kanadassa on lähtenyt tähän ihan samaan, että keskustassa pitää puolustaa lapsiperheitä, ettei sinne tulisi pelkkiä sinkkuja. Sitten edelleen tästä asuntopolitiikasta seuraava niin kuin näkökohta tai ranskalainen viiva on, että pienipalkkaiset maksavat tänne epäonnistumisen. Nimenomaan pienipalkkaiset, eivät kaikista köyhimmät. Nyt minulla on hyvin sama analyysi tuosta, mitä Essierolla oli tästä sosiaalista asuntotuotannosta. Ja että se, että siihen on menty sen sijaan, että olisi tuettu asumistuotto, johtuu, että asumistuki on menoja, menetetty tulo ei ole meno, se on vaan menetetty tulo, eikä sen ole budjetissa missään. Ja sen takia tähän on alun perin menty. Tämä toimii oikein hyvin esimerkiksi Viinissä, mutta nykyisin ei enää Tukholmassa, mutta ennen toimi hyvin Tukholmassakin. Se yksinkertaisesti vaan ei toimi asuntopulan aikana. Et jos ajatellaan, että Viinissä on niin hienosti tämä, että miksi meillä ei voi olla samalla tavalla, niin mä en tiedä, miten ne Viinissä on tehnyt, koska ne on pystyneet lisäämään asuntotuotantoa siinä tahdissa, kun kysyntää on tullut. Ja sitä kannattaisi analysoida, että mikä meillä markkinoilla on vikana, koska rakennusliikkeet kieltäytyy rakentamasta tarpeeksi. Joo, mutta mikä on se mekanismi, missä ne Itävallassa on tässä onnistuneet, niin sitä, koska, ja miksi me, se ei pystyisi meillä onnistumaan. Mutta sosiaalinen asuntotuotanto on ihan kiva niille, jotka eivät pääse sinne.
mutta aivan ilmeisesti se nostaa muiden asuntojen hinta. Minusta on ihan selvä asia, että muiden asuntojen hinnat vastaavasti nousee. Ihan yhtä paljon kuin jos niitä olisi näitä vähävaraisia asumistuen avulla. Ja sen takia tässä kärsijöinä on ne, jotka just ei päässyt siihen aravavuokra-asuntoon, koska he joutuu sitten kasvaville vuokramarkkinoille. No nyt kun mä olen aivan ilman muuta selvää, että jos meillä olisi se tilanne, mitä Essi esitti tuossa, että tuettaisiin asumistuolla ja sitten ihmiset asuisi sekaisin, niin kuin samassa rapussa olisi rikkaita ja köyhiä ja niin edelleen. Ja sitten joku henkilö, kutsutaan sitä vaikka Nalleksi, esittäisi, että tästä pitää päästä eroon, että rakennetaan omat kasarmit näille köyhille, että ne olisi sotkemassa normaalien ihmisten elämää niissä asunnoissa. Me ei pidettäisi tätä ajatusta kauhean sosiaalisena. Mutta nyt kun meillä on jo tämä tilanne, niin me ei huomata, että siinä on mitään vikaa, että meillä on erilliset talot niin kuin köyhille ihmisille. No tähän kysymykseen tästä tulojen tarkistamista ei sitä missään tapauksessa voi kesken asumisuran tarkistaa, vaan pitäisi mennä siihen, että se vuokra riippuu tulotasosta. Samalla kulmakertoimella kuin tämä asumistukikin riippuu. Pitäisi keksiä uusi kulmakerroin siihen. Ja silloin tätä asuntokantaa myös voisi olla jopa vähän enemmän. Ja sitten toinen, että tämä toimeentulotuki nostaa pienten asuntojen vuokraa aivan kohtuuttomasti, ja tämän maksiina on kyllä ne pienipalkkaiset ihmiset. Tältä osin taas on meidän asuntopolitiikan suurimpia vääryyksiä, mitä on olemassa. Sitten Oskari Noksukoivisto, joka on Aalto-yliopiston näitä yhteiskunta ihmisiä, niin sanoo, että hänen käsittääkseen, kun asuntoja rakennetaan Helsinkiin lisää, niin niiden hinta nousee. Se väite ei ole ihan väärä. Tästä sanotaan, että se ei ole mahdoton. Jos se lisää näitä vetovoimatekijöitä ja tavallaan kasautumiserut sen kuin vaan kasvaa, mutta silloinhan se tarkoittaa, että kun rakennetaan lisää asuntoja, niin Helsingistä tulee parempi paikka asua. Eihän sillä voi vastustaa sitä asuntojen lisärakentamista. Mutta sitten jos se tarkoittaa, että muuttotappioalueesta tulee entä epätoivoisempia paikkoja asua, niistä on pakko muuttaa pois, niin sitten tämä on vähän niin monimutkaisempi asia. Sitten täytyy sanoa, että jotainkin tällä tarvitsisi tehdä, koska joka tapauksessa tilanne, että ei saa tasapainoa asuntoja rakentamalla not in my lifetime ainakaan, koska mä oon jo 65-vuotias, Ja jos yksi uusi asukas, joka muuttaa Helsinkiin, aiheuttaa 200 000 euroa investointimenoja. Siinä on asunnot ja infra ja työpaikat ja niin edelleen. Mutta semmoista, joka on siis jo olemassa siellä Kouvolassa, josta se muuttaa. Ja kun me nyt ajateltiin, että 500 000 ihmistä muuttaisi kaupunkiin tässä ennen vuotta 2040, niin se on niin kuin 100 miljardia. Ja se on aika paljon. Ja silloin tietysti täytyisi ajatella, että jotain voisi tehdä sillekin, että ihan kaikkien ei tarvitsisi tänne muuttaa. Toivottavasti nämä tavat on ollut sellaisia, että yritetään estää juuri ne kasvualat, mitä kaupungeissa on. Ja kun kasvu voi tapahtua vain kaupungeissa, niin silloin leikataan koko maan kasvu pois. Ja sen sijaan, jos meillä olisi normaalit markkinoiden mukaiset alueelliset palkkaerot, niin silloin työnantajat, ikään kuin pantaisiin työnantajat maksamaan se korkeampi asumisen hinta täällä, niin silloin niillä olisi taipumus ehkä ajatella, että jos sillä Kouvolassa nyt jotakin voisi olla, niin pannaan se sinne, koska siellä selvitään pienemmillä palkakustannuksilla. Ja kun tätä tietysti kaikki pitää ihan hirvittävän ajatuksen, niin tiedättekö, miten valtakunnalliset työehtosopimukset. Niiden tuli ensimmäinen valtakunnallinen työehtosopimus Suomeen. Se oli kirjatyöntekijöiden sopimus. Ja sitä ajoivat helsinkiläiset kirjapainot, koska maakuntien ihmiset raukkamaisesti kilpailivat niiden kanssa niin kuin edullisemmilla hinnoilla. Ja ne halusivat estää sen. Ja jos me haluamme parempaa alueellista tasapainoa, niin meidän pitäisi hyväksyä se, että työvoiman hinta vaihtelee alueellisesti. Ja se on ihan oikeudenmukaista, koska asumisen hintakin vaihtelee alueellisesti. Kutsutaan tätä nyt sitten vaikka, että pannaan työnantajat maksamaan ne kalliimmat asunnot. Se siitä, kiitos.
Kiitoksia.